keräsin pihasta muitakin syötäviä kukkia. Ja mä ajattelin laittaa niitä tänne mukaan. Mulla on tämmösiä pallonmuotoisia. Ja sitten tosiaan noita ihan tavallisia isoja, niin mä laitan niihin. Mä annoin näitten vähän aikaa olla vaan tossa korissa pöydällä, niin sit niistä poistui kaikki ötökät. Mun on pakko kertoa teille yksi mun uusi lempparireseptiä. Mähän tykkään siis perunasta valmistaa kaikenlaista. Ja on semmosia kuin parmesaaniperunat. Niitä voi tehdä siis kaikista muistakin eri juustoista. Mulla on nyt tällaista juustoa, mistä mä teen. Ja mä oon keittänyt noi perunat puolikypsäksi tossa kattilassa. Ja sit mä huuhtelin vähän niitä viilemmällä vedellä, että mä pystyn ne helpommin puolittamaan. Sitten mä ripottelen tätä juustoa tänne ruokaan, missä mulla oli vähän öljyä. Muotan nämä. Nyt meillä kasvihuoneeseen tuli toi katto. Se ei nyt ole ihan vielä valmis, siitä puuttuu vielä se tiilisokkelin, se pitäisi tehdä, mutta kohta saan laitettua jo kasveja sinne sisälle. Luultavasti viikonloppuna tehdään sitten se tiilimuuraus, mutta nyt siinä on jo katto, niin mä ajattelin, että mä uskaltaisin ehkä laittaa jo vähän noita mun tomaatteja sinne siirtää. Ja sitten mulla on tulossa siihen, mihin kaadettiin se multa, niin siihen on tulossa, mihin mä laitan kasvamaan sitten noita kurpitsaa ja herneitä ja
ja porkkanaa ja semmoista siihen isompaan astiaan. Ja sit mä ajattelin tehdä siitä vielä jatkoksi oman perunamaan. Kuten mä sanoin, mä tykkään ihan hirveästi perunasta, niin mä haluan kyllä oman perunamaankin sitten. Nyt ei varmaan enää ihan kerkeä juhannukseksi kyllä. Jos kuuluu ääntä, niin Venla leikkii tuolla leluilla ja mulla on astianpesukone päällä tuolla taustalla.